No niin, video ja tuolla on tuo upea hotelli, mutta siellä on sattunut jotain. Katsotaan, vedetään niin lähelle zoomia kuin saadaan. Elikkä siellä on, en tiedä mitä, onko tää joku pelastusjuttu vai mikä täällä on sitten vähän kauemmaksi. Niin näkeehän sieltä palaa ainakaan mikään. Käsittääkseni. Joo, ja tää on vaan niin jotenkin upea, kun se on tossa vesistön takana toi. Mikähän tää nyt vaakunahan se on, Sokos Hotel Vaakuna, elikkä se on tosi upea ja siellä on säpinää Sainataunissa. Joo. Pidetään nyt vähän aikaa tossa, että joo. Sitten vedetään zoomit pois. Olemme nähneet. Olen Hämeenlinnassa taas niin kuin ajelemassa täällä näitä syksyn viimeisiä tämmösiä 5-60 kilon reissuja, tai siis kilon, vaan kilometrin. Tuossa on tuo Hämeenlinnan niin kuin pääsilta, eli siinä mielessä pääsilta, että siitä pääsee kaupunkiin, tänne keskustaan. Joo, tästä on häipynyt se laivakin pois, että siinä on joku kahvio, kasino, rantakasinohan se on joo, ja täällä täytyy mennä, tosta pääsee tosta ylös ja sitten oikealle, niin pääsee tonne, tuolla on itse asiassa semmoista mukulakiveä, ettei sitä aja erkkikään sitten. Et sieltä pääsi suoraan tonne niinku kuvaamaan linnaa. Siis Hämeenlinnaa, ei kaupunkia